No, lypsylehmiä tähän mahtuu 62. Ja sitten nuorkaria päälle, että nuorkaria tulee tuonne vanhaan navettaan, joka sitten remontoidaan niille sopivaksi. Ja mitenkäs te uskalsitte tehdä näin ison investoinnin? No, meillä on kummallakin tämän alan koulutus ja ollaan kiinnostuneita tästä alasta. Ja sitten meidän tämä vanha navetta on jo niin aikansa elänyt, että ei siellä olisi voinut enää toimintaa jatkaa. Mitä opitte tästä hankkeesta? Suunnitella kyllä pitää ja sitten kun tekee laitekauppoja, niin se päivämäärä minusta olisi semmoinen, joka pitää kyllä lukkoon, ettei siitä ei jousettaisi. Niin, pitää aikatauluista kiinni. Joo, kyllä. Se on varmasti todella tärkeää. Kuin myös rehutoimituksia, että ne tulee ajalla. Teillä on varmaan terveisiä, mitä haluatte lähettää uusille navetan ja pihaton rakentajille. Nykypäivänä niin rahoittaja pitää kyllä varmistaa, että jos sitten se rahoitus on niin kuin investoinnin kannaltakin kannattava, ettei heti lyö niin kuin lyttyyn sitä. Mitenkäs yhteistyö Delavalin ja Agrimarketin kanssa teillä on sujunut kaiken kaikkiaan? No, meidän mielestä kyllä erinomaisesti, että Delavalin kanssa niin se on tuttu jo vanhasta navetasta. Joo. Että meillä on koneet ja laitteet ollut Delavalilta ja sitten on hyvä se huoltoverkosto toimii. Joo. Ja Agrimarketin kanssa me ollaan tehty jo pitkään yhteistyötä. Mikä on maitotilallisen elämässä parasta? Itse olen ainakin kokenut, että työskentely eläinten parissa on ne on hyviä työkavereita. Ja sitten tässä on, vaikka on ne tietyt päivätyöt, mitä pitää tehdä, niin silti on kuitenkin vapaus myös ja tehdä ja toimia. Mikä se vaimon kanssa on töitä tehdä? Juuri. Teillä alkaa olla isoin urakka takanapäin ja olet tehneet pitkää päivää, mutta onko kuluvan vuoden aikana ehtinyt yhtään hengähtää? Kesällä oltiin yksi viikonloppu varmarimessuilla ja silloin täällä oli aikamoiset hulinat silloin viikonlopun aikana, mutta eiköhän me tässä kereitä pitää nyt sitten, kun saa ihan lehmät uuteen ovetaan. No niin. Ja mikäs se olikaan se ensimmäinen iso kauppa, jonka teit? No kyllähän se tuo Avantti oli 528. En luopuisi. No niin, hyvä.